Elikkä tosiaan, tässä pikkuhiljaa lähdetään aloittelemaan, niin mitä me tehdään tässä streamissä? Me treidataan, avataan pakkoja, pelataan katsojapelejä, pelataan Division Rivals ja yritetään saada endompele tehtyä. Onkohan muuta? Siinä on ainakin semmoisia niin pääpointteja, mitä tullaan tänä päin tekemään. Mä voin nyt eka kertoa, kuten näette, niin konssia on yläkulmassa 250 tonnia. Ihan perusti on tehnyt konsseja tällä kaverilla. Tää äijä on ollut ihan uskomaton kolikkolähde mulle. Mä oon vaan snaippaillut tätä ja tehnyt ihan uskomattoman monta diiliä. Tässä ei ole edes kaikki, mitä nyt näette listalla. Mä oon saanut todella monta vampissakadiiliä ja se on mulle paljon konsseja tuottanut. Nyt mä voin tyhjentää ton listan tosta. Elikkä aloitetaan näistä huonommista. Tääkin tuli tosiaan varmaan sitä N-Dompele-objektiivista tämä pakka. Katsotaan tuleeko jotain. Se on 83+. Ei oo Volkautti. Peru vielä. Ole joku hyvä. Onks tää Hamsik? On. Joo, multa löytyy yksi Hamsikki. Sitten otan nää kaksi kahden pelaajan pakkaa. Nääkö tuli jostain objektiveista just. Ja nää tuli muun muassa tuli sieltä, kun pelas tarpeeksi Squad Battles ja Division Rivals-otteluita, niin nää tuli sieltä. Kuka tämä on? Onks joku hyvä? Ei. Simon. Ei mulle on Vandakit vielä soitellut. Huomenta Perttu. Mistä teet 83+? Nää kaksi viivaa, mitkä menee tuota maata pitkin. Jos ne laajenee tuolla niin kuin ne äsken laajeni, niin se on 83+. Ole joku hyvä. Ole herrandes. Slengleet! Oi oi oi. Kyllä. Tää on hyvä. Tää on hyvä nosto. En mä tiedä, jotenkin mä saan tuon mun tiimin. Pakko saada. Todella hyvä nosto. Todella hyvä nosto. Nyt kun sä oot vielä joku Semedo vaikka linkkaamaan. Ja Arthur! Oi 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 oi. Huhua. Oi oi oi. Nyt voi sanoa, että huhua. Noniin. Nyt. Joo, kaikki rajat kultaisia. Toi on just niinku mikset paketista aika hyvää tuuria, voisi sanoa. Avataan tää Jumbo Goldi. Tääkin on jostain objektiveista tullut. Se on rare. Ole joku hyvä. Se on 83+. Ei oo Volkautti. Ole vaikka se. No ei se oo Semedo. Kuka tää on? Quedes! Kyllä. Mikä on paras paljon liikaa, kun itse mä tykkään Chelseasta. Ihan piru hyvä nosto taas. Kaksi viimeistä megavakkaa. Nyt jotain isoa vielä, jee. Come on. 83+. Se on Volkout, come on. Onks tää Kane? Vai kuka tää on? Ikoni! Ferdinand! Mitä? Ei jumala. Nyt löytyy Lenglen vielä toppari. Nyt soittelee Maaningalle. Olen mä enemmän päkännyt ikoneita, mutta siis en ikinä näin aikaisin FIFAssa ole päkännyt ikoneja. En ikinä näin aikaisin. Ja se on untradeable, mutta ei haittaa yhtään. Tää menee suoraan tiimiin. Tää myys ihan pirusti. Siitä vähän Sampelle. Ei oma. Hitsit, nyt. Menee tiimi, siis tää on varmaan kuin loppu FIFA mun tiimissä, koska en mä tuu varmaan päkkään mitään näin hyvää. Lempparipelaaja. IRL, Messi. FIFAssa tällä hetkellä. En tiedä, mä oon tykännyt Pellerinistä oikeesti ihan pirun paljon. Ei oo 83+. Voi. En vade tiedä yhtään. Joo. Saatiin uusi hyökkääjä pukin vierelle. Voi tiputtaa Pedro.
Voidaan tehdä tää chattipäkkinä kyllä, ihan mun puolesta. Saadaan tää tästä luikautettua näin ikästä. Hyvä. Joo, kyllä. Submit, kiitos. Sitten avataan chattipäkki. Se on duplikaatti kiitti, sen saa heittää menemään. Ja sitten pistetään striimi tosta piiloon. Noin. Ja pakka auki, sanokaa jos sieltä tulee joku hyvä. Ja näyttö kiinni kans, se on kans hyvä tehdä. Noin. Toivottavasti sieltä tulee jotain hyvä. Ei oo volkautti. Rip. Rip rip. Informi. Ihan ok. Informi. Inform Creswell. No ei se vissiin mikään huono. Ikoni. Toinen ikoni. Se on vissiin Creswell sitten. Se on ihan ok. Joo joo. Ihan ok. Ihan ok nosto. Ei se mitään myy. Mut se on informi. Paremmin kuin ei mitään. Sanotaan näin. Ja Nainkolan. Se myy. Pistänköhän mä sen myyntiin? Pistän. Ei se mulla tiimiin mahdu. Joo. Ei siinä. Tehdäänpä niin, että avataan tähän väliin yksi 15 kuvan pakka coinseilla. Katsotaan, saadaanko täältä jotain hyvää. Toivottavasti saadaan jotain hyvää. On rare ainakin. Ei oo 83 plussa. Ei käynyt tuuri. Nakajima. Nyt Jetlin. Tää on ihan hyvä nosto ja tämän mä pistän myyntiin, koska mä pidän Bellerinistä. Eli saadaan ainakin coinsia takaisin tästä. Se on hyvä. Avataan vielä toinen. Katsotaan onko näissä tuuria vai ei. Tuo oli ihan ok toi Jetlini. Tarvitsisi jotain vähän parempaa settiä. Rare se on. Ei oo 83 plussa. Ai. Wagner. Eipä sillä oikein soitella. Ja Feisa siellä duplikaateissa. Mennäänkö me tekemään yksi drafti? Ehkä sitä vois. Parempi se on drafti tehdä, kuin avata 15 kohon pakkoja coinseilla. Ja otti kyllä ansaitun voiton tästä. Ei voi mitään. Toisen, ei vaan kolmannen kerroksen exitti. Mutta saadaan silti ihan hyviä paketteja, niin jos sieltä sitten jotain vaikka saatais napattua. Toivotaan. Joo, ei voi mitään. GG. Kyllä. Varmaan se 15 kuin 7. Joo, tää on tää peruspakka. Tai peruspalkinto. Ei mikään hirveen hyvä. Mutta toivotaan, että jotain tulee. Kyllä nyt meinaan maistuis. Kyllä nyt maistuisi jotain täältä ottaa. Katsotaan, saadaanko mitä. Täältä ei tule edes rarea. Selvä. Kostil parhaana. No semmonen Quixelillä. Tästä vielä 15 kohon pakka. Katsotaan, saadaanko sieltä jotain hyvää. Olisiko ei mitään. Rare se ainakin on. Ei oo 83 plussa. Okei. Okay. Ei voi mitään. Torreilla. Tää vois kyllä pistää tiimiin. Oxlade Chamberlainin tilalla.